Tervetuloa virtuaalimustialaan. Tämä on lyhyt ohjevideo siitä, miten tätä puimurikoulutusta käytetään. Ja tässä on heti alussa meidän splash-screeni, eli tervetulo toivotus. Virtuaalimustialla ollaan saavuttu, maailma näyttää tältä ja valinnat laitetaan heti eteen. Eli tuossa on lista kaikista operaatiosta, mitä täällä voi suorittaa. Tällä hetkellä siellä on ainoastaan tuo puimuritesti ja silläkään vielä oikeaa logoa. Mutta tähän tulee myöhemmin kaikkia erilaisia opetustapahtumia, joista ne lisäsisältöä ollaan luomassa. Tästä screenistä pääsee joko helppiin, josta tulee erilaisia ohjeita, tai sitten kylmästi pois. Suljetaan nyt aluksi tämä splash-ruutu, ja sen saa aina tältä menusta takaisin, eli ei hätää. Ja silloin kun tänne haluaa tosiaan tulla, niin yleensä helppiä kattoon tai aloittaa tuon puimuritesti. Mutta ennen kuin me aloitetaan testi, niin käydään katsoa tuota puimuria. Lentäminen tapahtuu F-napista. Sillä pääsee vähän nopeammin paikasta toiseen ja seinien läpi niin halutessaan. Ja nuolinäppäimillä käännytään, kävellään eteenpäin. Sitten pelaajille tutut vastinäppäimet toimii niin kuin ne peleissä aina toimii. Sitten kun hiirellä painaa oikean napin pohjaa ja pyörittää, niin saa kääntää katselukulmaa suoraan tällä. Tämä on yleensä nopein tapa hiirellä pyöräyttää. No, ennen kuin voidaan mennä koetta tekemään, niin me laitetaan täältä asetukset kuntoon. Eli täältä löytyy Test Settings Tool, tämmönen jakari ja ruuvimeisseli. Ja se kysyy meiltä tunnuskoodia, ja tää on tietenkin vain opettajien tiedossa. Syötetään koodi, saadaan lista. Ja tässä on nyt kaikki testit, mitä toi puimuri sisältää, eli renkaiden ilmanpaineen tarkistus, jäähdyttäjän tarkistus, moottoriöljyn taso ja hydrauliikkaöljyn taso. Ja näiden lisäksi me voidaan määrittää, miten kauan tämä testi saa kestää. Meillä on noin 10 minuuttia tossa ja se kyllä riittää, kun on tämmöinen asiantuntija puikoissa. Ja sitten tietenkin näissä perustoiminnot on se, että mä voin säätää tähän esimerkiksi hydrauliikkaöljyn tason tästä, että onko se kunnossa vai ei. Eli tehdään nyt semmoinen tilanne, että hydrauliikkaöljyä on liian vähän, moottoriöljyn taso on normaali, jäähdytin on tukossa ja meillä on oikea takarengas tyhjänä. Ja näillä settingsillä ollaan valmiina lähdössä sitten testiin. Ja yksi tärkeä ominaisuus tässä ruudussa on vielä se, että kun yksi tyyppi kerrallaan vaan voi käyttää tätä testiä, niin se saattaa olla jollakin jumissa ja eikä se huomaa päästä sitä irti, kun joku muu pitäisi päästä testaamaan. Niin, täällä on tämmöinen toiminta kuin Release Harvester, mikä tarkoittaa sitä, että se keskeyttää meneillään olevan testin ja vapauttaa ton puimurin jonkun muun käyttöön. Mutta nyt meillä on täällä testisettingsit kunnossa, niin suljetaan toi ruutu. Sitten laitetaan opiskelijahattu päähän ja aloitetaan se testi. Eli testi alkuun pääsee täältä päämenusta, jossa oli tää splash-ruutu ja tossa on toi Harvester, eli puimuritesti, ja se kertookin meille, että tämä on vapaana testiä varten, free for testing. Naksautetaan siitä, ja se sanoo, että no niin, nyt olisi valmiina alkamaan, että aloitetaanko vai palataanko takaisin päänäkymään. Täältä saa lisää vinkkejä ja halutessaan vähän ohjeita siitä, että miten tämä testi toimii. Mutta me ollaan valmiita aloittaa, joten tuosta vaan ready to start, ja sitten mennä. Tänne oikeaan alareunaan tulee koko ajan viestejä, että mitä on tapahtunut. Se sanoo nyt, että ollaan aloitettu toi testi ja se antaa vähän vinkkejä, että sitten kun ollaan valmiina, niin kiipeä tonne koppi ja käynnistä tää puimuri. No niin, nyt meillä on täällä näkyvissä tää työkaluvalikko. Se kertoo, mitä erilaisia työkaluja meillä on kannassa tällä hetkellä ja tuossa tekstinäkin sanoo, että mitä ei ole kyytissä, että painaa hiiren vasemmalla korvalla työkalua, kun haluat napata sen mukaan. No, siinä on se puimuri valmiina, mutta nopeutetaan vähän toimintaa ja otetaan suosilla työkalut mukaan, koska mä vähän epäilen, että sillä saattaa olla jotain korjauksia aihetta. Niin nämä työkalut, mistä on kyse, niin ne on tuossa ladon seinällä. Siinä on hydrauliikkaöljytankki,
sitten moottoriöljyä ja kompura, jolla saa renkaat täytettyä ja tarvittaessa jäähdyttäjän putsittua. Tuosta kun hiirellä klikkailee, niin ne tulee mukaan ja ne näkyy sitten täällä työkaluvalikossa. Toi avain on sitten sitä tehtävän lopetusta varten. Ja tämän kokeen pystyy aina lopettamaan tuosta exit-testi-napista, mutta silloin tosiaan niin se on exitti eikä kokeen lopetus menestyksekkäästi. No, käydään katsoa näitä renkaita nyt tässä, kun aikakin sopivasti alkoi luistaa. Elikkä 4 rengasta, niiden kaikkien pitäisi olla täysiä ja visuaalinen tarkastus. Ja meillä ei nyt tässä versiossa ole vielä niin sanottua highlight-toimintoa, mutta sitten kun se lopullinen versio ilmestyy, niin me saadaan aina kun hiirellä vielä jonkun kohteen päälle, niin se näyttää meille highlightin. Eli se kohde muuttuu eri väriseksi ja sanoo meille, että nyt tota voi klikata, sen kanssa voi olla interaktiossa. No kun mä klikkaan tätä rengasta, niin no, näyttää aika mukavan pyöreiltä ja se zoomaa siihen lähelle, että mä näen sen mukavasti, ei tarvi avataria asemoida tarkasti. Ja sitten tuossa on toi return back-nappi, eli niin palataan edelliseen näkymään, sillä pääsee takaisin avatariin tässä tapauksessa. Vilkasta sitten tota rengasta. Joo, tääkin näyttää ihan hyvältä. Mutta eihän noin toisen puolen renkaa tois. No, täällä näyttää vähän niihkeimmältä. Ihan niin kuin tää oikea takarengas olisi nyt tyhjänä. No, meillä onneksi toi kompura mukana, että eiköhän löydä vähän ilmaa sisään. Ja työkalujen käyttö tapahtuu aina kun ollaan oikeassa näkymässä, eli täällä. Ja toi sanoo vinkiksikin toi työkalu menu, että klikkaa työkalua käyttääksesi sitä nykyisessä paikassa. Ja täräytetäänpä meneen tuosta hiirellä, klikaaten kompuran kuvaa. No niin, ja nyt näyttää rengas heti paljon paremmalta. Katsotaanpa vielä toi viimeinen. 4 rengastahan näissä yleensä on. Se on ihan hyvä. No niin, näitä muita tarkastuksia varten me halutaan sitten mennä tuonne puimurin päälle. Ja sinne pääsee klikkaamalla tota portaikkoa tuossa. Ja siirretään automaattisesti tuonne päälle, eli ei tarvi lähteä kikkailemaan avataria siirtämään sinne itse. Mikä on toki kyllä ihan mahdollista, jos haluaa, että se on ihan sama, että klikkaako tuolla portailla vai kiipeileekö itse tänne ylös hyppimällä tai lentämällä. No, nyt meillä on täällä 2 huoltoluukkoa täällä puimurin päällä. Toinen on tuossa oikeassa reunassa, ja kun mä klikkaan sitä huoltoluukkua, niin sieltä paljastuu jäähdyti. Ja tässä jäähdyttimessä nyt näkyy tällä hetkellä olevan toi likainen tekstuuri, eli siellä on jotakin pölyä ja muita jäämiä. Ja jäähdytin tukossa ja jäähdytin teho on riittämätön, eli tässä vaiheessa pitää hoksata, että nyt paineilimalla putsataan se. Klikataan uudestaan tuota paineilimatyökalua. No niin, ja niin lähti lika sieltä. Ja nyt mä pääsen taas tällä return back -menetelmällä takaisin tänne avatarille. Sitten tää on meidän monimutkaisin paikka, toi seuraava luukku, eli tässä puimurin keskiosassa. Tältä alta löytyy konehuoneen loput komponentit, mitä me käsitellään. Ja täällä on käytännössä nyt 2 paikkaa, eli toinen on täällä punertava osuus, siellä on moottoriöljyä. Tuossa näkyy tommonen pieni vihreä nuppi, se on se tarkistustikku. Ja sitten täällä vasemmassa alareunassa on hydrauliikkaöljysäiliö. Ja nyt kun mä klikkaan tätä tarkistustikkua, niin se zoomaa tänne moottoriöljyyn ja näyttää samalla tikuun. Ja okei, tikkuhan voi olla likainen siitä, kun se oli aluksi täynnä joskus kauan sitten tää säiliö. Eli se pitää aina putsata ensiksi rätillä ja tarkistaa öljyt uudestaan, niin kuin tää vasemmanpuoleinen toiminto tuossa sanoo. Eli klikataan tota toimintonappia. No niin, nyt se putsas rätillä ja testas uudestaan. No, näyttää olevan ihan ok. Ei mitään hätää. Ollaan minimi öljymäärän nipukan yläpuolella. Elikkä sitten toi toinen vaihtoehto, eli palautetaan tää öljytikku takaisin sinne moottoriin. Ja nyt sitten tullaan takaisin tähän edelliseen näkymään taas perinteisesti tästä return back-napista. Mutta nyt ei mennäkään ihan avatariin asti, se oli se seuraava askel. Pysytään täällä konehuoneessa ja klikataan nyt tätä
hydrauliikkaöljysäiliötä, jolla nyt zoomataan tänne näkymään, josta me päästään katsoa mittaria. Nyt tämä mittari on tuossa hydrauliikkaöljysäiliön kyljessä ja näyttää siltä, että kovasti on vähän öljyä. Niin siihen tietenkin sopiva lääke on se, että laitetaan lisää. Klikataan täältä työkaluvalikosta tätä sinistä hydrauliikkaöljypönttöä. Katsotaan miten käy. No niin, nyt alkaa öljyä olla ihan riittämiä. Vai oliko se jotain muuta nestettä? No, ihan sama. No, returnpäkillä päästään nyt tähän konehuoneen näkymään. Ja nyt tuntuu siltä, että täällä on kaikki tarpeellinen tehty. Joten palataan takaisinpäin vielä. Ja nyt ollaan avatarissa. Spacella tää heppu hyppii. Ja täältä pääsee ihan kävelemälläkin pois. Ja kierretään tää puimuri. Mennään tänne etupuolelle. Mutta on semmonen fiilis, että tää voisi olla valmis vaikka lähtee. Ja klikataan silloin noita ohjaamon vieviä portaita. Siirrytään automaattisesti ohjaamon näkymään. Ja nyt tää meidän työkaluvalikko antaa vinkiksi, että klikkaa avainta, niin startataan moottori. Tässä voidaan tietenkin palata takaisin, jos epävarmuus iski. Tai sitten exit-testillä voi vielä tässäkin vaiheessa peruuttaa koko homma. Ja nyt tämä testi laitetaan tarkastettavaksi painamalla tota avainta hiiren vasemmalla napilla ja pitämällä se pohjassa. Katsotaan miten meidän kävi. No niin, saatiin viesti, että testi meni onnistuneesti läpi, onneksi olkoon. Tämä viesti lähtee samalla Twitteriin, että nyt tämän niminen tyyppi pääsi testin läpi. Ja samalla tämä testi vapautuu kaikille muille käytettäväksi. Eli nyt sitten seuraavaa puikkoihin vaan. Ja sitten tossahan toi puimuritesti pääasiassa nyt oli, mutta tässä hostauksessa tulee mukana tiettyjä featureita. Niin kuin näkyy, täällä on tauluja taustalla, tossa on webbitaulu ja täällä on kuvataulu. Ja mä en nyt mennä näihin hirveän syvällisesti. Tietysti webbitaulua voi selata, sillä voi tehdä kaikkea kivaa. Täältä voi kasvattaa sen kokoa, pienentää, nostaa, laskee. Tämmöisiä valikkoja tulee esille sitä klikatessa. Mutta niin, nämä kaikki tämmöiset työkalut on saatavilla, kun painaa täältä oikeasta yläreunasta löytyvää tota jakarin kuvaketta. Niin sanottu Content Tools. Täältä saa sitten valita videoita, feedia, 3D-tekstiä, presentaatio. Kaikkea näitä työkaluja, mitä tästä löytyy. Ja tuosta saa valita reunalta sitten, että tuleeko siihen reunus vai ihan pelkkä näkymä. Mutta näihin mä en tosiaan mene syvällisemmin, ne on suunnilleen sitä, mitä siinä lukee. No, siinä meillä on virtuaalimustiala. Tässä lyhyet ohjeet siihen, miten tää toimii. Ja edelleen aina tältä menusta löytyy tarvittaessa help, joka antaa vinkkejä siitä, mitä täällä tehdään. Ja silloin kun meillä on useampia ihmisiä paikalla, niin tietenkin täällä vasemmassa alareunassa on chatti. Sitten ääni toimii, kun painaa tuota tyypin kuvaa ja liikkuu kanavalle. Mutta kun meillä nyt ei täällä muita ihmisiä ole, niin me ei päästä ääntä kuulemaan. Eli ei kai siinä sen kummempaa. Kiitoksia kuuntelemisesta ja palataan asialle.